Moikka mä taas kaikille, se on Jalmari täällä, se olisi Normi Valheemin aika. Ja nyt tästä tulee meidän bro-maailma. Tosissaan joo. Tätä me ei ikinä lopeteta. Ei. Ei. Joten niin kuin kaikki maailmat alkaa, hakataan vähän puuta. Laita että näyt itsesi kartalle. Ai niin joo. Mä oon niin bro, niin mä aion rakentaa oman talon. Jätkä. Eikä käy taas samalla tavalla kuin siinä. Ei käy. Muutat yhteen meidän kanssa. No, kun se oli niin ruma ja se oli kaikkea hyvää, niin mä tulin teidän kanssa. Niin, aiotko tehdä hyvän talon tällä kertaa? Joo. Okei. Mä otan innolla nähdä. En vaan taloa, vaan koko kylän. Mä teen universumin. Joo, no et tee, kun minä asun täällä. No, ei, nyt kun me molemmat. Joo. Rakennetaanko pilvenpiirtäjä? Kuinka on pitkälle tässä voi rakentaa? Kun mä tiedän, että voi kaivaa vaan 8 metriä alaspäin, mutta kuinka on korkealle voi mennä? Josta koko Ei. häkeillä. Ei vaan. Elikkä meidän tiet nyt. Toi toinen meni tonne toiseen suuntaan. No oikeesti. Okei, tee sä sinne päin, mä teen tänne päin, niin sit vielä on Alkusaaressa molemmilla päin talo. Joo. Kato, tää on big brain, että jos täällä päin on Mitkä nämä kaikki asetukset tässä maailmassa? En mä Pystyykö muista. tuo portaalista niitä metalleja? Mun muistaakseni laitoin sen, että on vähän helpompaa meille. Sä oot ihan noobi. No kun tuon vaikean yrityksen jälkeen me tarvitaan vähän helpotusta. Ei myös päästy niin pitkälle äsken. No meni vähän helma, kun ne... Siinä oli pikku karhu. Häh? No lainaa vaan. Oliko nallikarhu? Miksiköhän Mirja haluaa lainata mun polkupyörää? En tiedä. Arvaa mitä sulla ei ole. No, Villisikatrofeeta. hae se kakka. Okei, hei, tässä on aika hyvä place. Mä en edes kattonut missä on Eikturin paikka, voi hitsi. Mä voin pingat tuolla. Okei. Koska mä oon niin hyvä kaveri, niin mä pingaan sulle. Kiitti. Sä olisit jopa niin hyvä kaveri, että sä jätit mut oma onnen arvoon. Niin, mutta kun mäkin oon onnen arvoilla. Siis miksi noin näkit ei ikinä pudota häntää? Mut näkihän, että aika huonoja ruokaa kuitenkin. Se on niinku huonoin, tää oli jos sä potkaset niinku harmaatusta, niin se lentää ihan sikakauas. Kiva tietää. Mä en tiennyt tota. En mäkään. Mut Okei, tässä on aika paljon mustaa metsää. Ainoa milloin mä oon potkinut jotain, niin mä yritin potkasta sun laidan yli veneessä. Ei me olla oltu veneessä. Siinä hyvässä maailmassa. Niin tosissaan meillä on kokemusta Valheimista, kun me ollaan läpästy Faderia ja kaikki. Niin sillä me aloitetaan tämmönen uusi maailma ja niin sitten kun tulee Deep North. Okei, niin nyt tarvitsen taas hakata näppäimistä. Mä aloitan parikymmentä päivää, että Deep North tulee. Ja kun Valheim on meidän yksi lempipelejä. Mun lemppari. Sullahan Terraria menee ykköseksi. Terraria, niin. Siitä ei vaan saa mitään videoideoita, kun mä pelaan se 5 minuutissa läpi nykyään. Tee speedrun. Mut Valheim on niin hyvä näyttää myös niin hyvältä.
Valhemmissa on se, kun tää näyttää vähän realistisemmalta. Jos tää olisi ihan sikarealistinen, niin ei tää olisi niin hyvä peli kuin mielestä. Nyt Jos otetaan olisi juoksut. Juoksu. Mikä juoksu? Mitä tapahtuu? No kun mä kävin tommosessa talossa, missä on nyt varmaan miljoona tommoista tyyppiä mun perässä nyt. Lenkille menit. No kun mä oon nyt tämmöisessä niinku musta metsä. Tyn. Musta metsä tyntyyn. Mm. Aina kun on jotain dramaattista, pitää sanoa tyn. Puuta. Tyn. Se on aika pelottava juttu kyllä. Mm. Tää Pepsi on hyvä. Pepsi is very nice. No yleensä se on aika very good, very nice. Yksi mun läppäreistä. No niin, me nähdään varmaan Remppari. sitten chatti, kun mä oon löytänyt talopaikan. No niin, nyt me löydettiin tämmönen spotti, mihin me voidaan rakentaa talo sitten. No. Yes. Mä Tai tapoin ei vaan yhden talo. tähden peuran. Kova. Ei vaan talo, vaan kylä. Ja kylän. Joo, mä teen semmosen kylän ja sit mä pöllin sinne kaikkia juttuja. Mä laitan tänne kaikkia niinku, mä haluan tehdä niinku, että tänne tulisi kaikki eläimet niinku semmoseen kuoppiin. Miksi sä haluat eläimiä kuoppia? Kun mä... Kato, oishan se nyt aika chilli, jos trolli ja jaklutti chillais täällä. Jos sä jaklutin saat sun beissiin, Niin onko mä kova? nostan hattua. Mut musta tuntuu, että se jaklutti despawnais jossain vaiheessa kyllä. Olisiko tässä hyvä spotti? I don't know, I don't care. Okei. Hei, täällä on kylä. Niinku semmonen... Niin. Onko siellä minun kylä? Mä löysin ehkä tämmösen kylä. Jalkku, mä löysin sun kylän täällä. Okei. Tästä tulee mun beissi. Ok. Ainoa vaan, että tuolla on vettä, mutta ei oo mustaa metsää lähellä. Mulla on täällä aika hyvin mustaa metsää. Ja näkyy tonne toisellekin maalle ja tuolla näyttää olevan tämmöstä normaalia, mutta tuo näyttää aika isolta. 2 kiveä tarvitaan. Oikeesti mun mielestä tää peli on... kuolee. Mun mielestä tää peli on niin tää on tosi huono ennen kuin me saadaan eka pikakse. Tässä pitää kerätä näitä kiviä täältä maasta koko ajan. On se alussa aika tylsää, jos sä niinku et pelaa ekaa kertaa ikinä. Sitten kun pääsee rautakaudelle, mun mielestä tää peli oikeesti niinku... Tää alkaa näyttää sen, ohtaa. mihin tää peli pystyy. Voitais tähän tehdä silleen chatti, että tähän niinku tulisi ihan sikana semmosia... Mikä se sana on? Yes. Arkkuja. Tuohon tulee arkkupaikka. Kun tuossa on tommonen vähän alempi paikka, niin tähän voidaan tehdä tälle, että Eiks tähän mulla tulee. puuta? What the hell? Ja tähän tulisi sitten meidän base. Oletaanhan rakennushommiin. On tässä mustaa metsää lähellä. Tosissaan mä en oo sitten mikään pro, niin mä rakennan tämmösiä telttoja. Mutta mä yritän tehdä näistä semmosen hienomman teltan. Niinkö semmoista rumasäkkitelttaa. Jalkku, mä luotan sun. Tiedätkö sen, että kuusta ja estä voi vaihtaa niitä? Joo, kyllä mä ton tiesin. Mä myönnän, mä en oo ollut nyt ihan niin hyvä rakentamaan, mut nyt mä yritän täysillä. Yrität ihan täysillä. No, niin täysillä kuin jaksa. En oo oikeesti leijuu tossa, ihan epää. Kun mä muistan, kun mä rakensin joskus tämmösen telttatalon omaan maailmaan, niin sit mä niinku laskin sen, että paljon tulee semmonen tosi iso täydellinen telttatalo. Nyt mä oon niinku unohtanut sen, että mikä se Sä teit määrä myös oli. sinne meidän maailmaan teltan, joka oli ihan ruma. Niin, mutta oli se nyt parempi se teltta kuin se yksi teltta, se
missä on se se meidän kaveri. Niin. Se on kyllä täysin totta. Onko tässä niinku tämmösiä? Uff! Uff! Nyt tuli semmonen, että mä löysin jotain uutta fiilis. Mitä sä löysit? No kun mä älysin, että mä voin tehdä tämmösiä niinku pienempiä tämmösiä olkikattoja. Nytkö sä tajusit sen? 26 asteesta vai mitä ne oli? Joo. Mä tykkään käyttää niitä, että saa niinku semmosia muotoja katsoa. Tuosta tuli nyt paljon parempi kuin mistään talosta. Tää on jo nyt niinku parempi talo kuin mitä mä oon ikinä rakentanut. Haha, tuhoutukaa koko talo. Ei sun talo, vaan. Tosissaan vois rakentaa silleen, että... Muistakaa, mä en oo hyvä rakentamaan. Se pitää aina sanoa tää ekana. Mut ei tää nyt oo rumin teos, mitä mä oon rakentanut. Toisiksi. Tai no kaunein teos, mitä mä oon rakentanut. Onneksi täällä oli mehiläispesä. Tuo ei auta kyllä. Mikä? Ei, kun mä rakensin tuohon tommosen pylvään, niin sit mä älysin, että tuohon jää varmaan 6 senttiä väliä. Niin tuo auto. Joo, tästähän tulee hyvä peissi. Tää on nyt vähän tämmönen alku. Vähän tämmönen basicki. Semmonen Jalmarin teltan näköinen. Miro hiljaa. Nyt mä tiedän, tähän tulee vaikka nuotio. Sitten otetaan tuo tosta pois, koska tuo näyttää muuten rumammalta. No ei se nyt haittaa, jos tuo tulee vähän läpi tolleen. Mä tykkään rakentaa tässä pelissä. Mäkin oon missä alkanut vähän tahansa enemmän pelissä. tykästymään tähän. Kato, kun koko ajan oppii jotain uutta tästä rakentamisesta minä. Mä tykkään oikeastaan missä tahansa pelissä rakennella. Joo. Mä aina rakennan Minecraftissa kaikkea. Minecraft on Ja. aina peli, missä mä saan rakentaa. No, se on aika simppeliä siinä. Mm. On se tässäkin aika simppeliä. Ei tarvi aloittaa mitään työmaata. Tuo korjataan tuosta. Sitten. Tuossa on puoliseen. Jos tuohon voisi tulla toinen ovi. 2 ovea. Ihan luksusta. Meni vähän huonosti tuo. Aina sä teet jonkun virheen. No ei nyt. Mitenköhän noi ei nyt. Okei. Eka kertaa näin pitkälle päässyt tässä talon rakentamisessa. Mitä saada nopeasti tänne talo rakennettua. Nyt käy vaan korjaamassa tätä vähän. Liian korjaa. Valheimmissa on se hyvä puoli, että nämä tavarat ei mene heti, tai siis nämä ei mene silleen rikki. Niin, että sä pystyt korjaamaan niinku ilmaiseksi. Mm. Top 5 syytä, miksi ostaa Valheim. Se on hyvä peli. Niin, no ei siinä ole muita syitä kuin se. Se on vaan liian hyvä peli.
Se voit saada viehättäviä naisia tämän pelin pelatessa. Tuo on täysin totta. Tää on niinku Se peti eessä. Et pääse sisälle. Tiedätkö sen, kun sä vaan niinku, sulla on peti eessä ja sä et pääse sisälle. Olisiko sleepy aika? Oota, minä haen vähän kiveä, niin minä voin rakentaa ton nuotion tähän ja sängyn. Joo. Tää tuli voitos, jos mä hommasin ihan sikana puuta tohon alkuun. Niin nyt mä voin rakentaa tämmöset. Paitsi nyt ei löydy kiviä täältä. Tää voi olla teille katsojille vähän tylsää, niin nähdään sitten kun on paljon kiveä. No niin, nyt me mennään nukkumaan. Joo. No niin. Oho. Nyt mennäs käydä hassusti. Karit kauheasti auttoi siihen. No niin, kohta saadaan tää talo kokonaan valmiiksi. Ja... Mä laitan tuohon palkin. Tuohon toisen palkin. Sitten se estyy. Yes sir, se estyy. Okei, tästä toisesta puolesta ei nyt tullut ihan niin kaunis, mut... On yllättynyt Kun meillä on omiin portaalit, mä taitoihin. tuun kattoo sen talo. Ok. Ja mä lupaan servoa aina auki. Paitsi yöllä, silloin kun mä nukun. Mä sain tämmösen jakkaran tehtyä, kun joku harmaa kääpiö jätti oli aika kiltti. Nyt me lähdetään etsimään meille vähän niinku, tai siis ei vaan, me lähdetään etsimään villisikoja meille. Joo. Jos noihin tarvii tuohon päivitykseen. Tuokin aika hyvä. Siinä tarvii piikiveä. Puuta. Nahkariikata. No, tuota mä en nyt jaksa tehdä tuota parkin takia. No niin, mennään etsimään. 5 tuommoista. Me tarvitaan 5 nahkan riepaletta, niin saadaan jousipyssy. Tuo sammu. Tämä peli on aika outo. Ei meinaa toimia. Pitäisikö tehdä semmonen koko alkusaaren kokonaan semmonen talo ja sillä, että tänne ei voi spawnaa enää mitään tälle alkusaarelle. Tässä on tämmönen kylä, hei. Okei, tää on aika bonari. En mä käynyt täällä asti. Mä menin suoraan tonne. Ampiaispesä. Pitää muistaa. Tässä on ampiaispesä. Mutta nyt sitä ei saa. Okei, piikivi on tuplaveetä. Tuo on aika tuplavee. Eli ei ollut huono talo. Tuotapa nyt nämä kaikki turhat talot täältä. No, ei saa sanoa noin, tuo oli aika tuhma. Okei, täällä on jo 3 ampiaispesää. Okei. No, 3 talossa on ampiaispesä. Tuolla talossa ei ole mitään. Mä vaan teen ihan sika iso. Tai sika paljon arkkuja. Joo. Tää ei oo sentään mikään hardcore. Niin, me koitettiin tehdä tuota hardcorea. No, niin koitettiin. Niin, onneksi se vain jäi kokeiluksi. Ehkä ihan hyvä vaan. Jos me tässä oikeesti koitettu. Suokaa anteeksi. Tuo oli aika majesteettinen röyhty.
Okei, tuolla näkyy mustaa metsää jo. Liikaa kantamuksia. No sä ajattelet, että mulle tulee liikaa kantamuksia tässä pelissä. Ei kun siis... Siis Ok, tässä 2, niinku nyt. Ihan se. 3, 4. Ai niin. Oppa ne piikivet. Nyt mullakin on villisikatrofee, gang. Oh yes. Ketkä on Villisika parhaita villisikatrofeen käyttäjiä? Mm. Saisin lautan tehtyä. Olisiko vörttilä Ei, kuin lautta? ei olisi vörtti. Lautta ei kyllä ikinä kannata. Meillä oli Toinen kotona, peurannahkavi. meillä oli kotona se yksi, niin me voin tehdä jousipyssy. Niin, nähdään sitten kotona. En mä oikein pro missään. Joo, en mäkään. Sen takia mä en palaa Seijossa, kun mä olin niin huono. Mut, Ehkä jossain tasoloikkapelissä on aika hyvä. niin Geometry Dashissakin sä olit ihan ok. Se olit oikeesti aika hyvä. Tai mä vois sanoa, että mä oon hyvä. Olit sä minun ja Miikan mittapuulla aika hyvä. Niin, no jos teistä puhuu, niin... ei Mut hei. Mä sain läpäistyä ilman häkkejä tai mitään. Se Eye of kenttän tai se mikä se kenttä onkaan, missä on se silmä. Jos päivät mä liitellä ainko. Niin. Mulla vaan meni 100 000 yritystä varmaan siihen kenttään. Mä en edes läpässyt sitä ikin. No mä pelasin sitä siinä yhdessä vaiheessa silloin, kun sä menetit sen koneen, niin talvilomalla mä pelasin pelkkää Geometry Dashia. Tai siis kun sun kone vähän tilttas, niin mä pelasin pelkkää Geometry Dashia, niin sitten... En mä oo sen jälkeen pelannut sitä sillä tosissaan. Piikivi kirves nyt ainakin tehdään. Joo. Olisikohan jos tekisi tuommoista armoria tai asetta, olisikohan siitä tulla bling? Veikkaan, että ei. Mutta voisihan se olla mahdollista. Nyt käyn vaan hakemassa ne 3 ampiaispesää ja saadaan 3 ampiaispesää. Okei. Laitetaan 3 ampiaispesää, niin saadaan 3 ampiaispesää. Sit Se on saadaan kyllä ihan hunajaa. totta. Pitää mennä karkeatakoiseen jouseen. Nahkaa, okei. Pitää mennä vähän hunttailemaan. Mä aina ennen luulin, että tähän jouseen, tähän ihan ekaan menis niinku sitä peuron nahkaa. Ei mene. Jermu opettaja ei mene. Mä luulin, että se olisi se vika-ihminen, kuka opettaisi mua Vaalheimissä. Realistista. Kivet, Tosta noin. arvotavarat. Puut. Ja ruuat. Täällä taisi olla se 3. Hyvät setit. Joo. Nonni. Nyt me lähemme seikkailulle. Pitää totta kai merkata tää alue, että täällä on koti. Tässä on käyty ja tossa on käyty. Niin ne pitää laittaa tälleen. Oho. No ei tuohon nyt tarvitse. Ottiko usvanen sää? Oispa virva tuli. Se olisi aika hyvä, että se olisi nyt virva tuli. Kuvitellakin yhtäkkiä tuleekin seuraavassa päivitys, niin sitä meidän koko alkusaari muuttuu usvamaaksi. Mutta se olisi oikeasti aika hauskaa, jos niinku jossain niinku vaikka nyt siinä Deep Northissa tarvittaisi jotain niinku ihan alkupelin tavaroita. Enkä nyt meinaa, että rautaa silleen sikana, vaan niinku vai vaikka villisiä nahkaa tai jotain. Niin. Jos mä tykkään siitä, että vaikka niinku usvamailla ja vuorilla
että pitää niinku tappaa niitä eläimiä ja niitä vihollisia siellä, että saa tehtyä niitä armoreita. Se on aika hyvä. Laitetaan. Ettei tarvi hakata rautaa vaan miljoona. Ei laiteta katuahan väärä paikka. Huono paikka. Laitetaan tuohon. Tuohon. Nyt ei enää niitä peuroja. Koitin niitä metsästää tässä. Ja tuohon. Cannot see. Tuo laitetaan pesät. Ja sitten... Ehkä tuun sinne. Nyt kun mä ajattelin, että mä menen nyt seikkailulla etsiä metsästä. Ok, tuossa on paljon mustaa metsää. Joo. Mä tuun tätä suoraan reittiä tästä. Ja tossa jossa oli Eiktyr. Mä otin Joo. sen jotenkin vahingossa pois tosta. Mä lähden etsiä piikiveä, että mä saan piikivitavarat. En anna minkään stressaa. Tässä olen kerran Espanja bletsaa. Kuvittele miten siistiä se ois, jos olisi joku Mr. Beast ja se näkisi tämmösen minun YouTube-videon. Ja sit se tulisi mun kotiovelle ja antaisi mulle vaan miljoonia euroja. Se olisi oikeesti aika siistiä. Ei kun se menis sun chattiin ja superchattais 20 000. Niin, tuo olisi aika siistiä. Niin sitten voisi Jes, ostaa se oli periaatteessa possukin. melkeinpä mitä tahansa. Ekaa kertaa elämässä Mitä sä olisi rahaa tekisit, jos mihin sulla olisi tahansa. 100 tonnia? No mä ostasin heti itelle semmosen niinku jonkun sähkömopon. Ja kuuntele sähkömopo sen takia, että se on mopo ja sillä pystyy ajaa kovempaa kuin normimopolla. Ja sit loput vois laittaa johonkin autoon. Aika hyvä. Autoon ja taloon. Ja sitten Mä en ruokaan. itse tiedä, mitä mä tekisin. Se määrä rahaa on ehkä vähän liikaa. Siis jos oikeesti olisi joku triljonääri, niin ei se olisi kauhean hyvä juttu. Ei. Kun sit loppuu tekeminen, sitten käy niinku aina Minecraftissa käy. Monta päätä siihen Eiktyriin meni. 2. Tossa on mun base. Joo, mulla on 2, yes sir. Se on mulla jo vielä niitä nahka-armoreita. Ei mullakaan oo. En mä kyllä tiedä, onko se niin pakollisia. Mäkinhän skippasin ne suoraan. Tai no mulla oli vähän apua siinä meidän maassa silloin. Joo. No niin, nyt aletaan rakentelemaan meille varastotilloa tänne meidän taloille ja otetaan nuo tuonne. Noin, täältä chestistä otetaan. Täältä chestistä otetaan tämä 3. Sitten tähän aletaan rakentamaan. Kerätään vähän ruokaa. Kivi loppu. Oi. No, ei se auta kuin tamppailla sitten. Noin. Ja tästä aloitetaan tämä seinän rakentaminen. Mitä sä katot? Ai mä. Mm. Koitan katsoa, miten saatan toimia ton Minkä? OBS.
Kun mulla on se oli musta näyttö koko ajan. Tossa, joo, tollain se toimii. Okei. Se piti laittaa sieltä jotenkin oudosti asetuksista se, kun se ei ole se pelitila, vaan se on se näytön jakamistila. Tuosta laitetaan tänne puuta. Ja tässä matkan mukana tosissaan voi tulla tännekin vähän vieraita mukailemaan, että meille voi tulla vieraita tänne myös. Että olkaa valmiita sitten. Noin ja on chestiä tänne. Niin joo, nyt mä saan se toimii. Tuleeko sustakin hullu YouTubettaja? Mä käyn vessassa. Joo. Tuun sitten takas. Joo. No niin, nyt kun meillä on tuo varastotila huone rakennettu, niin laitetaan siihen sitten vähän seinää. Ei seinää, vaan semmoista niinku semmoista lattiaa. Niin kuin noin. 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 Sitten tuohon saadaan, kattokaa, tää on tässä pelissä tää hyvä osuus. Chesti. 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 Ja chesti. Noin. Tosissaan. Me voitais nytten varmaan tästä otetaan peuranpäitä, mitä tulinuoliin menneepi. Katsotaan tulinuoli. Pihka. Mennäänpä etsimään niitä hirviöitä. Tai miten ne olikaan. Ja mennään katsomaan, missä täällä oli se yhden bossin lokationi. Ja niin. Tässä on tämmönen pikkumökki. Tän kai Miiro kai luuttasi. Villisika. No meillä ihan ruokaa. No niin, ollaan tässä talolla, mistä me puhuttiin äsken. Täällä on salaperäinen kirveen pää. Otetaan se kantoon. Mä en tiedä mikä tuo on, mutta se jotain Kyllä saa tehtyä kuolema aika hyvän kirveen. Alkupeliin. Juu, no. Saadaan nähdä talolla, että saatiinko reseptejä auki. Viikinki, olen saapunut. Mä olen täällä saapunut kyllä, joo. Kyllä. Nyt maistellaan tästä. Tuohon noin. Oot se maistelu oli, kun maistellaan tästä, tää nyt tästä. Osataanpas tää nyt tästä. Äijällä on vaihtanut rooli. Joo. Tää kun me tapetaan, niin meillä on kotona nyt 50 tommoista pihilaa, niin nähdään kotona. No niin, se meidän kaveri, se Miro lopetti tästä, mutta mä ajattelin tappaa nopeetan bossi, kun tää on siis meidän molempien maa, mutta me tehdään silleen, että me tapetaan vasta Deep Northin bossi yhdessä. Tästä lähtee! Se olisi onnea meille, onnea kaikille, ketkä... Jos mä vähän kuolen, niin mä poistan tän maailman. Ei me tälle kuolla. Sieltä ottaa. No okei, ei me tälle voi kuolla. Kattokaa paljon damakea ottaa. Ensi videossa saadaan jo kupareita ja kaikkea tällaista. Tosissaan
Joo. Missä sinä? Oi oi. Eihän tää tee mitään damakea. Tuu tänne, pelkuri. Miten voittaa Eikthyr 5 eri tapaa? Tuu tänne, pelkuri! Tai mä näytän sulle mun vasenta bovia. Tuu tänne senkin, hirvi. Tai ei kun tuu tänne senkin. Epägoatti, kun mä oon se goatti. Mä pusken sut hengiltä. Okei, tuo oli niin huono, tuo oli aika huono. Oi vittu, mun on kuvauskin päällä. Me katsotaan mitä Ahjo vaatii ja lopetellaan tähän tää video. Että joo. Sieltä Eikthyri ottaa damakea. Eikthyri ottaa hyviä damakea, joo. Kuolee pois. Tää mies on mennyttä. Sääkin sitä oikein. Eikthyri antaa tavarat. Me nähdään tosissaan seuraavana kerran. Mennään Spafnille itse asiassa vielä on tää pää. Tosissaan. Nähdään Spafnilla. No niin. Tästä. Eikthyri on päihitetty. Tosissaan, jos olette nähnyt tämmösen tällä videolla, niin mä katon täältä mitä mikäkin asia vaatii. Esim. Jos mä haluaisin tehdä hopeenuolia, niin mä katon mitä se tarvii. Mut mä en tee tuolta mitään. Tai mä katon nyt katsotaan mitä Ahjo vaatii ja ensi videossa saadaan pronssisia tavaroita. Se tarvii kuparia ja hiiltä. Ne on niinku vaikeimmat asiat. Mutta me nähdään seuraavien videoiden parissa. Ja se olisi seuraa!